Ja moikka rallaa kaikille ja hyvää peppuperjantaita todellakin. Hei, yksi päivä jäljellä, mitä sitten tapahtuu? Kuule, silloin julkaistaan meidän duo. Äänemme tiimin, kumpi saa muuta olemaan itseään. No, saa nähdä. No niin, julkaistaan meidän seuraava sinkku, 9. sinkku, Rise Like a Phoenix. Eli käykää klikkaamassa seuraa Deezerissä, iTunesissa, Spotifyssa, Tidalissa, mitä tahansa palvelua käytätkin, että missä on meidän julkaisua. Siis huomenna lauantaina kello 12. Todellakin. Kuunnelkaa ja kertokaa mitä tykkäätte. Rise like a phoenix. Oh yeah.